Joka sana, minkä minulle sanoit, kertoo vaan sitä, mitä sinun sisään paloi. Minua toisinaan ajattelit, sillä kannattelit, vaikka mielessä seittelenit. Vaikeina aikoina itsesi petit, kävit läpi helvetin kelit. Peace out, Edison ja M Grind. Tehdään nopea esittelyvideo yhdestä pluginista ja puhutaan samalla vähän tuosta stereolaulujen tekemisestä. Kiitos Miialle raidasta. Tehtiin tässä yksi raita Miian kanssa, jonka mä viritin Newtownilla. Ja siihen mä tein tällaisen stereoprosessoin, niin mä esittelen sen ensin, minkä mä tein. Mä otin yhden raidan, mä triplasin sen ja se tulee kolmen raidan kautta. Tässä tulee yksi pieni salaisuus. Mä käytän tämmöistä botne-raitaa, millä mä teen beatsproofilla yhden oktaavin sinne alle, kun me äänitetään Rode NT1 alla. Eli se on sille mikille yksi hyvä tekniikka, millä mä lämmitän sitä soundia. Siellä on tube saturationi, tube saturator, vähän lisää analogista ilmasta limiteriä. Se on vähän enemmän kontrollissa, se on blendattu vaan sinne alle tuomaan Miialle hiukan pohjia lisää. Vähän alapäätä. Mun perustekniikka on tää, pidetään se keskifokus, yksi monoraita ja toinen stereoraita. Tässä ei mitään ihmeellistä, ei mennä muihin prosessointeihin tässä. Mennään tähän stereoraitaan. Stereoraidassa on chorus minimi leveydellä. Tää on ilmanen chorus, käykää lataa, Stall Chorus LX. Siinä on kaksi erilaista prosessointeja, mulla on ne molemmat päällä yhtä aikaa. Antaa vähän aaltoa sille ja siihen perään otetaan tää pace offsetti. Tää on se mun kliseisin tapa. Tässä pitää olla korvien tarkkana, että sä saat sen, sellaisen pace offsetin, että se on mono yhteen sopiva. Ja voidaan tästä kuunnella taas BX-ololla, että se kanssa on sitä tällä kertaa. Rikataan tosta M. Thank you for coming into my life. Thank you for making me smile like crazy. Thank you for... Ja se on sitä. Miten me on tää prosessoitu? Stereo menee tonne reverbiin, tää stereoraita. Se antaa sille tilat. Myöskin monoraita menee reverbin kautta, jolla me saadaan siihen ehkä pikkasen enemmän sellaista blurrausta. Jos sinne menisi vaan yksi, se olisi hiukan puhtaampi. Delay on myöskin siinä ykkösraidalla, eli monoraidalla. Ja siinä ei ole panorointeja. Vaikka stereosta puhutaan, niin tässä tapauksessa ei ole. Ping-pong-stylia vedetään, se vetää siellä sitä ping-pong-efektiä. Tavallaan se ei kuitenkaan tee mitään muuta. Se antaa sille vaan sen tanssivan efektin sinne taustalle. Miksi delay ei ole pussattu tänne pääpussiin? No se syy on se, että jos mä pussaan sen sinne, tää viimeinen kompura tuo sitä liikaa esille, jolloin tässä tapauksessa on parempi, että se tulee suoraan tänne mastertrackille, jolloin se on vaan sellainen pehmeämpi efekti siellä taustalla. Reverbin mä oon ottanut, koska mä haluan sen smoothin reverbin, mihin se sulautuu, se laulu niin kuin voi sinne sekaan. Tässä tapauksessa se oli parempi vaihtoehto, että reverbi menee tonne suoraan. Mikäs täällä on mix-leveli? Se on sadassa. Eli se käytetään käytännössä tämmöisenä insertin tyyppisenä. Että tää tulee sinne ja myöskin tonne. Tulee sinne ja myöskin tonne pussille. Siinä oli ne prosessoinnit. Mä haluan tarjota vaan käytännössä tähän pace offsetti hommaan vaihtoehdon. Eli se on se, mikä tässä käydään. Kuunnellaan tämän vielä kerran läpi, miltä se kuulostaa näin. Ja otetaan sitten se plugari esille, mitä mä halusin tässä vielä esitellä. Thank you for coming into my life. Thank you for making me smile like crazy. Sinne hukkuu. Tosiaan se auttaa pitämään sen laulun selkeästikin selkeämpänä, niin kuin varmaan huomasitte, että delay ei olekaan siellä bussilla. Se tulee helposti sitten vähän liian semmoinen, että se delay peittää sitä itse laulua. Se on myös aika voimakas sekualisointi tehty. Mutta itse aiheeseen takaisin. Tähän pace offsettiin se vaihtoehto. Tämmönen plugin niin kuin Vocal Splitter. Ja mä just ostin tätä, ei maksa kuin vitosen teille. Tää ei ole hirveän kallis. Mä vaan markkinoin tätä siitä syystä, että tää ratkaisi multa sen huolenaiheen, mikä mulla on usein ollut ton stereoenhankeritekniikan kanssa. Että se pace offsetti pelottaa mua juuri tämän monoyhteensopivuuden takia. Sitten on tullut sellainen alitajuinen ongelma juuri tämän viimeisimmän
epäonnistumisen takia. Eli siellä oli pieniä pace offsetti hommia monoyhteensopivuuden kanssa liittyen lauluun. Tämä on kuitenkin ollut se yleinen tekniikka, tämä stereoenhankkarin pace offsetti, millä mä olen sitä yrittänyt luoda ja tehdä sitä stereolaulua. Mutta mä ostin tämän ja totesin, että tämä auttoi mua tosi paljon siinä. Mitä tämä tekee? Tämä antaa vähän semmoista niinku luonnollista korusta ja diileitä. Diilein kanssa voidaan myös tehdä stereoefektejä. Siihen mä en mene nyt, mutta tässä on tosiaan hyvät toiminnot. Mix-leveli, sen syvyys, sen värinän nopeus, low-pass-filteri, high-pass-filteri. Sä pystyt määrittelemään, että ei tule alapäästä liian yliampuva. Drive toimii tavallaan tämmöisenä tämän pluginin sisäisenä saturaationa. Se lisää sitä efektiä, se myöskin lisää sellaista lämpöä, saturaatioa. Voidaan ajatella semmoisena saturaatiopluginina sen pluginin sisäisenä. Mutta lähdetään kokeilemaan vähän, että minkälaisia soundeja se saadaan. Mä pidän alkuun tämän koruksen pois päältä, mutta tässä on hauska semmoinen, että se mun mielestä hienosti myöskin korostaa tämmöistä korusefektiä, mikä tulee siellä edellä. Kuunnellaan pelkästään laulua yksin ja jees. Thank you for coming into my life. Thank you for making me smile like crazy. Thank you for making me happy. Alapäätä liikaa. You are the first and the last thing on my mind. It took my heart. And I can say it's more than enough. Thank you for coming into my life. Thank you for making me smile like crazy. Thank you for making me happy. You are the first and the last thing on my mind. It took my heart. And I can say it's more than enough. Thank you for coming into my life. Thank you for making me smile like crazy. Thank you for making me happy. You are the first and the last thing on my mind. It took my heart. And I can say it's more than enough. Thank you for coming into my life. Thank you for making me smile like crazy. Thank you for making me happy. You are the first and the last thing on my mind. You took my heart. And I can say it's more than enough. Se on yksi hauska monoyhteen sopiva tapa tehdä se symmetrisesti. Eli tämän pace offsetin kanssa helposti tulee sitä epäsymmetrisyyttä. Ellei, tämä on yksi tämmöinen niin kuin fiksu matemaattinen tapa korjata, jos mä nyt sanon sitä matemaattiseksi. Että vielä kerran tuplataan, triplataan, kuadruplataan tämä raita. Eli tämä kakkonen tehdään vaan uudestaan tähän vierelle. Otetaan identtinen prosessointi, identtinen volumetaso. Ja sitten tämä stereoenhankkeri lisätään peilikuvana siihen toiseen, niin se pace offsetti tulee silloin, että se on keskellä ok, mutta se pace offsetti on molemmin puolin symmetrinä. Se on myöskin yksi fiksusti ajateltu tapa, mitä mä oon käyttänyt tasan yhdessä biisissä aikaisemmin. Se vaan toimii. Että se on yksi hauska tapa. Mutta näitä on loputtomasti, mä voisin jutella tässä vaikka koko päivän tästä asiasta ja näistä esimerkkeistä. Mä keksisin niitä loputtomasti. Eksperimentoikaa, pitäkää hauskaa. Kyllä sieltä varmasti löytyy jotain erittäin toimivaa teidänkin raitoihin. Ei mulla muuta, toivottavasti oli ideoista apua. Kiitos kaikille seurasta. Peace out!